No niin, nyt se nauhoitus on päällä. Nyt ollaan vähän aikaa hiljaa. No niin, tässä taas ollaan arjen johtajuudesta videosarjan parissa. Tänään minulla on keskustelukumppanina hallitusammattilainen Maarit Tiililä ja meidän aiheena on johtajan 100 päivää. Tervetuloa Maarit. Haluaisitko lyhyesti ensin kertoa, kenen kanssa me tänään keskustelemme? Kiitos Arja. Kiitos, on ilo olla tässä sun kanssa keskustelemassa mun mielestä ihan supertärkeästä aiheesta. Ja tosiaan mä oon Maarit Tiililä. Mä oon toiminut nyt 12 vuotta itse asiassa johdon coachina ja nimenomaan coachina keskittyen tähän johtajan 100 päivään, eli niin sanottuun etsikkoaikaan siinä uudessa tilanteessa. Joo. Sulla on itselläsi myös paljon johtamisen kokemusta. Kerro vähän siitä. Ennen tosiaan syksyä 2018, kun voi sanoa, että hyppäsin yrittäjäksi siihen hetkeen, niin olen tosiaan toiminut henkilöstöjohtajana niin tuolla konepajateollisuuden puolella Moventaksessa kuin sitten Altiassa, GE Healthcarein yhden kansainvälisen liiketoiminta-alueen HR-johtajana ja sitten sitä ennen Instrumentaariumissa Ratexo meidän henkilöstöpäällikkönä. Ja voi oikeastaan sanoa, että tietyllä tavalla se oma ura käynnistyi siitä, kun valmistuin kauppakorkeakoulusta 1991 silloiseen lamaan ja lähdin sitten tekemään kauppaoppilaitokseen opettajan sijaisuuksia. Ja niitä sijaisuuksia tehdessä vierähtikin sitten 7 vuotta. Eli voi sanoa, että on opettajuuden ja henkilöstöjohtajuuden kautta siirtynyt johdon coachiksi ja nyt sitten matkaan on tullut myös näitä hallitustehtäviä. Joo. Itse asiassa tuo hallitustyö on sen verran kiinnostavaa, että mä toivoisin, että sä pikkusen vielä kertoisit siitä. Aika paljon ihmiset mietiskelee sitä, että kun on jo kokenut ja esimerkiksi johtamistyötä pitkään tehnyt, niin voisiko hallitusammattilaisuus tai ainakin hallitustyö olla sitten omassakin niin kuin portfoliossa? Joo, mullakin oikeastaan se matka lähti sitä kautta liikenteeseen, että kun lähti yrittäjäksi ja sitten jotenkin tuntui siltä, että ehkä haluaa vielä saada sen yhden näkökulman siihen johtajan työhön. Ja mä ajattelin, että se näkökulma, mikä multa puuttuu vielä ikään kuin tästä kaaresta, on ehdottomasti se hallituksen näkökulma. Se oli se mun niin kuin ikään kuin motivaattori lähteä siihen mukaan. Ja ensimmäiset tämmöiset hallitusammattilaisuuteen viittaavat tehtävät olikin niin, että mä lähdin tämmöiseen advisory boardiin, joka oli semmoinen matalan kynnyksen lähtö sinne hallitusammattilaisuuteen. Ja sitä ehkä, miten esitit tuon kysymyksen, niin se voisi olla yksi sellainen lähtökohta lähteä mukaan. Ja sitten tietysti itse omalla kohdalla vauhdittajana toimisit se, kun lähdin tuonne Helsingin hallitusammattilaiset ry:hyn mukaan, tai pääsin, siellähän on tiukat valintakriteerit ja valinnat, niin pääsin sitten sinne hallituspartnereihin mukaan, niin sitä kautta avautui sitten hallituspaikka Manner Oy:stä. Joo, tosi mielenkiintoista. Mutta tänään meillä on aiheena tosiaan johtajan 100 päivää, mä oon lukenut sun kirjoittaman kirjan aiheesta, mutta itse asiassa nyt ihan tosi mielelläni kuulisin, että mitä sä ajattelet tästä, että mistä tässä johtajan 100 päivää oikeastaan on kyse? Mulle se 100 päivää tarkoittaa sitä semmoista etsikkoaikaa, sellaista hetkeä, kun sä oot jonkun uuden kynnyksellä. Ja se uushan tietysti tyypillisimmin on se, että sä siirryt johonkin uuteen johtajarooliin, kenties organisaatiosta toiseen, mutta myös kun sut tulee sisäisesti nimitettyä uuteen tehtävään. Tai ihan äärimmilleen vietynä ajatellen, jos johtajan työssä se ympäristö muuttuu jollain tavalla, että organisaation strategia muuttuu merkittävästi, tulee yrityskauppaa, integroidaan osa-alueita, yksiköitä toisiinsa, kenties johtoryhmä muuttuu, johtoryhmän kokoonpano muuttuu. Kaikki nämä on sellaisia uusia alkuja
joissa johtajan on tosi tärkeää lähteä miettimään, että mitä se mun johtajuus on ja miten se mun johtajuuteni nyt edistää tätä haluttua muutosta. Joo. Puhutaan tuosta ihan kohta lisää tuosta johtajuuden muutoksesta tai miten se muutos sitten siellä rakentuu. Miksi se 100 päivää on tämmöinen kriittinen aika? No, tämä on mielenkiintoista. 100 päivää mun maailmankuvassani on käsite. Se on siis sana, jonka ihmiset tunnistaa. Ihmiset lähtökohtaisesti tietää, että mistä siinä on kysymys. Sitten taas toisaalta, kun lähteekin sitä keskustelua käymään ihmisten kanssa, niin huomaa, että kaikilla on itse asiassa aika lailla erilainen käsitys siitä, että mitä 100 päivän aikana pitää saada aikaan. Joo. Toisten mielestä se on se joku megalomaaninen muutos, joku todella näkyvä juttu, mikä sun pitää saada aikaan 100 päivässä. Ja toisten mielestä se on se, että mä rakennan 100 päivän aikana itselleni ymmärryksen siitä, mitä on tarpeen muuttaa ja mitä ei ole tarpeen muuttaa. Ja mun näkökulma edustaa tätä jälkimmäistä. Joo. Eli se 100 päivää on se hetki, jolloin sä rakennat sitä luottamusta siihen organisaatioon, henkilöstöön, johtoryhmään, ulkoisiin sidosryhmiin ja opit ymmärtämään sitä yritystä ja yrityksen sielun elämää ja kulttuuria ja vahvuuksia ja sitä, minkälaisessa tilanteessa se organisaatio on, jotta sä sit voit tehdä oikeanlaisia muutosaskeleita yhdessä ihmisten kanssa sopivassa tahdissa sulle itsellesi ja organisaatiollesi. Joo, kyllä. Eli tavallaan siellä on niinku sitä, mitä siellä sen johtajan, esimiehen omassa päässä tapahtuu, ja sitten siellä on sitä, mitä tapahtuu siellä tiimissä tai siitä johdettavassa joukossa, ja just mainitsit sidosryhmät. Eli siellä on tavallaan aika monenlaisia niin kuin, tahojakin, jossa sitä jotain sen 100 päivän aikana pitää tapahtua. Mikä olisi sellainen, jos sä ajattelet, niin kun sä sanoit, että jotkut ajattelevat, että siellä pitää olla jotain isoja muutoksia tapahtunut, ja sä ajattelet taas, että jotenkin se sellainen niin kuin valmius niin kuin ymmärtää, että missä tässä nyt ollaan ja mihin tässä ollaan menossa ja mitä ehkä sitten tarvitsisi muuttaa, jos jotain tarvitsee muuttaa. Niin mistä se niin kuin näkyy, että no nyt mä oon tämän 100 päivää ottanut niin kuin haltuun tämän tilanteen, kun sun kirjan nimessä on tämä tilanne haltuun, mikä on mielestäni hauska sana, niin missä se näkyy omassa mielessä esimerkiksi tai toiminnassa, että nyt tilanne on hallussa? Tuo on kyllä hyvä, koska siellä se varmasti näkyykin siinä semmoisessa jotenkin semmoisessa omassa levollisuudessa ja varmuudessa. Se haaste, minkä johtaja, jos mä lähden niin päin miettiin sitä, että se haaste, minkä johtaja kohtaa, jos ajatellaan sitä tilannetta, että hän ottaa sen uuden roolin haltuun tai vastaan, niin haaste, minkä hän kohtaa, on se, että hänellähän on ladattu jo siinä rekrytointivaiheessa valtava määrä erilaisia odotuksia, ja usein siihen liittyy muutos. Organisaatio, kun se tietää, että tulee uusi johtaja, niin hekin jo valmistautuu muutokseen. He tietää, että jotakin muuttuu. Ja niin kuin sä äsken sanoit, ne eri sidosryhmät, niin joka puolelta kohdistuu johtajaan erilaisia odotuksia. Jolloin yksi ihan supertärkeä asia on se, että hän selvittää, mitä häneltä odotetaan. Mitä eri sidosryhmät odottaa. Ja sitten hän voi muodostaa yhdessä niiden kanssa sitä omaa oletustaan siitä, että miten lähdetään eteenpäin menemään ja testaamaan sitä ja myös sanomaan, että jos hän ei jotain odotuksia täytä. Mutta se suurin odotushan on just nämä nopeat muutokset. Kaikki pelkää niitä ja odottaa niitä. Ja sen takia siihen 100 päivään, jotta uusi johtaja saa rauhan perehtyä, niin hänen kannattaa rakentaa suunnitelma siihen 100 päivään. Eli rakentaa tavoitteet, että hei, tämä on mun etsikkoaika, joka muuten voi olla jollakin 30 päivää, jollakin 150 päivää, jollakin mitä tahansa, sehän on siis vain käsite. Niin kun hän käy sen oman esimiehensä kanssa läpi, tai toimitusjohtajan hallituksen kanssa läpi, kenties oman johtoryhmän kanssa läpi, kenties soveltuvin osin myös henkilöstön kanssa läpi, niin kaikki tietää, mitkä on hänen tavoitteet ja suunnitelmansa sen tilanteen haltuun ottamiseksi, jolloin hän saa sen rauhan muodostaa itselleen sen kokonaisvaltaisen näkemyksen siitä tilanteesta.
Joo, toi kuulostaa ihan loistavalta. Pystytkö sä kertoa jonkun esimerkin tämmöisestä suunnitelmasta? Vaikea sanoa nyt niin kuin lyhykäisyydessään esimerkkejä, mutta niin kuin, mä voin antaa vinkin. Okei, loistavaa. Nimittäin itse mulla on ollut kunnia coachata Motivan toimitusjohtaja Vesa Silferiä jo siinä vaiheessa ennen tätä niin sanottua day onea, ennen kuin hän lähti Motivan toimitusjohtajaksi, koska siellä oli valveutunut hallituksen puheenjohtaja Anja Kahri, joka otti minuun hyvissä ajoin etukäteen yhteyttä, ja me aloitettiin yhteistyö sitten Anjan ja Vesan kanssa ja coachasin Vesaa. Ja Vesa on toiminnassa ollut niin läpinäkyvä, että hän on pitänyt blogia tästä toimitusjohtajan 100 päivästä, jonka hän sitten myöhemmin nimesi 150 päiväksi, kun tajusi, että kaikki ne, mitä hän oli siihen 100 päivän suunnitelmaan laittanut, niin hän oli vähän ehkä ahnehtinut. Ja sitä kautta niin ne loppujen lopuksi toteutui 150 päivässä. Mutta se on yksi esimerkki, ja sitä Vesan blogia siellä Motivan sivuilla voi käydä lukemassa ja katsoa, mikä se hänen suunnitelmansa oli, koska hän on sitä jakanut siellä sitten myöskin avoimesti. Koska ne suunnitelmathan on ihan tilanneriippuvaisia. Ei ole olemassa mitään niin kuin yhtä oikeaa tapaa edes tehdä sitä suunnittelua. Joo, kyllä. Toi oli tosi hyvä vinkki, ihan tosi mielenkiintoista. Täytyy mennä katsomaan sinne Motivan sivuille blogia. Ja mun mielestä tässä on tärkeä juttu se, että jos ajattelet, että sä otat uutena johtajana sen roolin itsellesi, niin se on jumalaton palanen, mikä sun pitää yhtäkkiä haukata. Kaikki ne odotukset ja ne muutokset. Mutta jos sä ajatteletkin, että okei, että ennen day onea, ennen kuin mä menen sinne organisaatioon, niin mä mietin, että miten jo mun oma käyttäytyminen tulee muuttaa sitä organisaatiokulttuuria, koska se tulee, jolloin sun on parempi olla tietoinen tästä. Ja sitten sä haukkaat seuraavan palasen, että okei, se niin sanottu 100 päivää, se etsikkoaika, minkälaiset tavoitteet mä asetan mun omalle perehtymiselleni, jotta mä saan sen työrauhan. Ja sitten lähdetään yhdessä organisaation kanssa rakentamaan niitä askeleita eteenpäin, taas niin kuin ikään kuin palanen kerrallaan. Et ilman sitä 100 päivän suunnitelmaa, niin sehän on ihan valtava möykky tavallaan se. Ja iso haaste, joka pitää kuitenkin palanen kerrallaan pureksiin läpi. Hei, toi oli tosi mielenkiintoinen ajatus tämä, että se oma käyttäytyminenkin jo muuttaa yrityskulttuuria. Yrityskulttuurista puhutaan nykyisin kanssa aika paljon, ja just siitä, että miten se mahdollisesti muuttuu. Tuo oli mun mielestä hieno näkökulma siihen, että jokaisen johtajan, jokaisen työntekijänkin tietenkin niin kun oma käytös muuttuu siihen, muuttaa sitä yrityskulttuuria tavalla tai toisella. Mutta siitä tuli mieleen, että onko jotain tällaisia asioita, jotka, kun sä annoit äsken hyvän vinkin tuosta blogista, niin sellaisia asioita, toi ei tule mieleen välttämättä, että hei, mun käytös muuttaa yrityskulttuuria. Mitä muita tällaisia niin kuin hienopiirteisiä asioita on, jotka olisi hyvä niin kuin vaan oivaltaa tai huomata, että hei, tällaiset asiat niin kuin vaikuttaa siinä organisaatiossa, jota mä teen, kun sä oot siinä uutena johtajana tai uudessa tilanteessa niin kuin aloittamassa sitä 100 päivää. Toi on hyvä, miten sä hienosti sanoit hienopiirteiset, koska se on paljon sitä herkistymistä sille siinä alussa, että miten mun toimintani ja puheeni, käyttäytymiseni tosiaan vaikuttaa siihen, koska uusi johtajahan on tosi vahvasti suurennuslasin alla. Kaikkia hänen tekemisiään havainnoidaan ja katsotaan, että mihin suuntaan hän oikeasti lähteekään tässä. Niin yksi toinen tämmöinen hienopiirteinen asia on se, että kun meidät on valittu siihen tehtävään uutena johtajana meidän aikaisempien kokemusten ja osaamisen myötä, niin me saatetaan kompastua sellaiseen ansaan, että me lähdetään toteuttamaan niitä aikaisempia toimintamalleja ja ajattelumalleja myös siellä uudessa organisaatiossa. Koska se olisi meille se helpoin tie. Kyllä. Ja sitten me ei huomatakaan kunnioittaa sitä vanhaa ja niitä asioita, mitkä on ne vahvuudet, jotka on syytä säilyttää siinä organisaatiossa. Ja varsinkin, jos me vielä puheessa viitataan siihen, että siellä mun aikaisemmassa organisaatiossa me toimittiin näin, niin ihmisille tulee semmoinen tunne, että ehkä meitä ei arvosteta tai kunnioiteta. Joo. Ja
Tähän liittyy ehkä toinen tämmöinen hienoviritteinen asia on se, että kun se uusi johtaja usein palkataan tekemään joku muutos, siellä on joku muutosodotus, oli se iso tai pieni tai minkälainen tahansa, niin hän lähtee innoissaan puhumaan siitä muutoksesta. Ja kun johtajathan usein on jo siellä tulevaisuudessa, kaukana tulevaisuudessa, kun muut ovat siinä hämmennyksessä, mitä täällä oikeastaan tapahtuukaan, niin hänen on kyllä super tärkeää siinä keskustella ihmisten kanssa siitä, että mistä he on tässä organisaatiossa ylpeitä, minkälaisia vahvuuksia he näkevät, mitä he lähtisivät muuttaa, jos ne lähtisivät muuttamaan. Eli oikeasti olla todellakin korvana siinä alussa. Ja sitten rakentaa tavallaan sille sitä omaa puhettaan, niille vahvuuksille ja ylpeyden aiheille. Just näin, joo, kyllä. Kuulostaa ihan todella hyviltä ajatuksilta noin. Ja mulle tuli tuosta mieleen sellainen, kun mä itse koulutan esimiehiä valmentavaan työskentelytapaan, niin mulle semmoinen iso oivallus jossain vaiheessa oli semmoinen, että kuinka epätodennäköistä olisi, että se joku ensimmäinen idea, joka mulle esimerkiksi esimiehenä tulee mieleen, kun joku tulee niin kuin pyytää mut apua, niin että se ensimmäinen idea voisi mitenkään olla se paras mahdollinen idea. Ja tavallaan toi tuli mieleen just siitä, kun sä kerroit, että tullaan niiden vanhojen toimintatapojen kanssa ja yritetään istuttaa ne sinne uuteen organisaatioon, niin tietyllä tavalla, miten ne vois olla, ainakaan kaikki niitä, ne parhaat mahdolliset toimintatavat just siinä organisaatiossa, jos ne on tuotu jostain ulkopuolelta. Että osa niistä varmasti tulee toimimaan, kun ne hyvin sinne niin kuin sijoitetaan oikealla tavalla, mutta osa todennäköisesti on ihan täysin vääriä toimintatapoja. Tosi mielenkiintoinen näkökulma toi tämmöiset hienopiirteiset huomiot, jotka on hyvä tehdä siinä. Ja ehkä yksi vielä itse asiassa nyt, kun puhuit niin hienopiirteisistä huomioista, on se, että kun siihen uuteen johtajaan tai esimiehen tai kenen tahansa kohdistuu erilaisia odotuksia, niin ehkä joskus sit tulee se jotenkin semmoinen onnistumisen tarve tai miellyttämisen tarve tai mikä nyt onkaan, niin ehkä liikaa myötäilee niitä eri sidosryhmiä ja eri ihmisiä, joita siinä matkan varrella tapaa. Ja sitten siitä omasta toiminnasta se näyttäytyy muille kauhean epäjohdonmukaisena. Niin senkin takia siinä alussa se, että sä kuuntelet, se on se sun juttu, eikä se kannanottaminen niihin asioihin. Totta kai sun pitää ottaa kantaa asioihin. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö 100 päivän aikana pidä tehdä muutoksiakin tai niitä tulee tehtyä, mutta ymmärtää sen, että myös tämmöiset hienovaraiset asiat tosiaan on jo niitä muutoksia, joilla voi olla ihan valtavan suuret merkitykset sit loppupeleissä. Kyllä, joo. Joo, toi odotusten ristipaine on varmaan tosi iso, kun mihin tahansa oikeastaan uuteen rooliin kun meet, niin odotuksia kohdistuu. Kuka tahansa meistä on kuullut sen, että kun tämä uusi ihminen aloittaa, niin sitten tapahtuu jotain tosi merkittävää. Ja tietysti usein tapahtuukin tosi merkittävää, mutta ne odotukset on tosi kovat, niin mitä sä niin kun neuvoisit, no sä oot tietysti coachi, mutta jos niin kuin, tavallaan, että mitkä olisi niin kuin parhaita tapoja muodostaa sitä omaa niin kuin, käsitystä siitä, että mitkä näistä odotuksista on niitä tärkeitä ja relevantteja, mikä on se niin kuin mun tapa suhtautua näihin. Ja niin kuin muodostaa se oma käsitys, että mihin tässä nyt oikeastaan ollaan sitten menossa. Ei varmaan, en mä usko, että siihen oikeastaan muuta vaihtoehtoa, kuin että niin kauan kuin se on ihmisten odotuksiin liittyvä asia, niin se on se keskustelu ja kuuntelu. Ja sitten sen oman näkemyksen muodostaminen niistä asioista. Ja tietysti ihan konkreettisiin tietoihin perehtyminen sen organisaation historiaan tai just se kertoo monta kertaa, jos on pitkä historia organisaatiossa, niin se kertoo myös siitä kulttuurin rakentumisesta ja organisaatiolle tärkeistä asioista ja ihan tietysti kaikkiin strategioihin ja talouslukuihin ja kaikkeen ihan tämmöiseen faktaan ja tietolähteisiin, mitä ympärillä on. Eli se keskustelu ja mahdollisimman monipuoliset lähteet ja totta kai myös ne ulkoiset sidosryhmät ja niiden kanssa keskustelu, että siinä ei varmaan oikein oikotietä onneen ole. Ja varmasti jokainen johtaja on vähän jo muodostanut sitä käsitystä ennen kuin tulee organisaatioon, ja omat odotukset on tavattoman kovat myöskin. Niin myös malttaa niin kuin
olla avoimin mielin, että se ennakkokäsitys, mitä ehkä on rekrytointiprosessin aikana muodostanut organisaatiosta, niin ei ehkä olekaan oikea, tai ainakaan kaikilta osin oikea. Tuo kuulostaa mun mielestä sillä lailla tosi ihanalta, että vaikka sä tulet uutena johtajana ja sinuun kohdistetaan paljon odotuksia, itsellä on paljon odotuksia, niin kuitenkaan ei tarvitse olla viisas. Että voi mennä sinne avoimin mielin ja kuunnella ja rakentaa sitä kuvaa, kun on aloittanut siinä työssä. Että ei tarvitse tulla semmoisen, että mulla on kaikki ratkaisut ja kaikki oikeat vastaukset ja mä tiedän, miten nämä hommat pitää tehdä. Vaan ihan saa olla ihan sillä tyhjänväisenä liikkeellä siellä, vaikka on johtaja. Jotenkin se kuulostaa hirveän armolliselta mun mielestä, kun jotenkin ehkä semmoinen perinteinen kuva on se, että johtajan pitää aina olla niin skarppina ja niin kuin tietää, miten toimitaan, niin ei välttämättä, vaan että se rakentuu se ymmärrys siitä, että miten kannattaa toimia ja mitkä asiat on parhaita. Ja tässä auttaa se, että tekee sen suunnitelman ja tavoitteet sille alulle. Ja myös avoimesti puhuu ja kertoo ja hakee sen tuen omalta esimieheltä tai hallitukselta, että tämä on se, mihin mä saan 100 päivän aikana keskittyä. Koska onhan olemassa niin vahvoja asiantuntijaorganisaatioita esimerkiksi, joissa saattaa se odotus olla tuo, mitä sä äsken sanoit, että se johtaja tulee, tietää ja sanoo. Ja silloin hän on todellakin niinä ensimmäisinä päivinä omalla toiminnallaan tulee muokkaamaan sitä kulttuuria. Että jos hän lähtee siihen, niin hän on siinä sitten kiinni, että hän on se viisaus. Ja jos hän malttaa siinä kohtaa perääntyä, kuunnella sitä viisautta sieltä organisaatiosta, niin se alkaa pikkuhiljaa, kun hän toimii johdonmukaisesti, niin muuttua se kulttuuri, jos se on se suunta, mihin hän haluaa sitä viedä. Joo, just näin. Joo. Kyllä. Ja nyt sitten me ollaan semmoisessa tilanteessa, että me ollaan tässä nyt ihan pakon edessä opittu toimimaan hyvin paljon etänä ja virtuaalisissa ympäristöissä. Tosi monessa organisaatiossa tietysti on toimittu ainakin, mutta moni sellainen, joka ei ole aikaisemmin toiminut kovin paljon näin, niin toimii nyt hyvinkin paljon tämmöisessä virtuaalisessa maailmassa. Ja mä uskon, että se tulee jatkumaan. Et kun me ollaan nyt kerran ymmärretty ne virtuaalisuuden edut, siellä on aika paljon itse asiassa etuja siinä virtuaalisuudessa, vaikka siinä ehkä on huonojakin puolia, niin varmasti se tulee olemaan jatkossa niin kuin suurempi osa meidän työstä kuin aikaisemmin. Ja sitten jos ajattelee, että ihminen on tämmöisessä tilanteessa, tämmöisessä 100 päivän alussa, ihan tällaisessa esimerkiksi täysin virtuaalisessa tilanteessa, jossa ajatellaan vaikka tosiaan semmoista johtajaa, joka aloittaa uudessa organisaatiossa, uudessa positiossa johtajana. Hän ei tapaa omaa tiimiään ja niitä ihmisiä, joita hän johtaa lainkaan henkilökohtaisesti. Niin miten tämä vaikuttaa tähän 100 päivään ja siihen kaikkeen, miten hänen pitäisi toimia? Jotenkin tämä on ehkä sellainen asia, mitä mä en ihan hirveästi ole tullut pohtineeksi. Ja ne johtajat, joita mä nyt tämän koronan aikana olen coachannut, niin heillä kuitenkin on se joku tuntuma ehtinyt olla siitä lähikontaktista, tai se on ollut mahdollista jollain tasolla. Toisaalta jos tässä kohtaa nyt miettisi, niin mä ehkä sanoisin, että se edellyttää entistä vahvempaa suunnitelmallisuutta. Ja sitten mä mietin sitä, että tämä virtuaalimaailma sen perusteella, mitä ihmisten kanssa kun on keskustellut, niin ihmiset on tosi kohteliaita. Eli tavallaan niin kuin tällaisissakin, vaikka kuinka olisi kamerat tai ei olisi kameroita, mutta joka tapauksessa näillä etäyhteyksillä, niin mehän tosi kohteliaasti odotetaan aina oma vuoromme ja vähän varotaan sitä, että me ei puhuta päälle. Ja semmoinen iloinen puheensorina, niin sitä ei ehkä samalla tavalla ainakaan aina pääse syntymään, mitä sitten siinä kasvokkaisessa kohtaamisessa, niin siitä kohteliaisuudesta saattaa se haaste olla, että asioita jää sanomatta. Että sä sanot vaan tosiaan ehkä sen, mikä on siinä pinnalla, sä et sano mitään, mikä on siellä vähän pinnan alla. Ja sitten toinen asia on se, että sitten varsinkaan siihen uuteen johtajaan ja uuteen esimieheen, johon ei ole syntynyt vielä sitä sidettä, niin häntä on vielä vaikeampi ehkä häiritä. Niin kuin nytkin ihmiset on sanonut, että ei he tänä etäaikana ei he oikein kehtaa häiritä, kun ei ole sitä, että voi katsoa, että onko se vapaana vai eikö se ole vapaana, onko se puhelimessa vai eikö se ole puhelimessa. Niin sitten se kynnys lähestyä sitä uutta johtajaa voi olla
entistä korkeampi, joten se vaatii siltä uudelta johtajalta valtavan paljon enemmän aktiivisuutta olla ihmisiin yhteydessä. Mutta toisaalta hänhän saa paljon helpommin taas sen ison joukon ihmisiä kasaan näillä etäyhteyksillä, ja varsinkin jos ihmiset on jo lähtökohtaisesti eri paikkakunnilla. Että tässä on niin kuin samalla kolikolla ikään kuin kaksi puolta. Joo. Tässä on puolensa ja puolensa. Kyllä, joo. Se on ihan totta. Niin, ja tavallaan kaikki on sillä tasa-arvoisessa tilanteessa, että kaikki on siellä etänä todennäköisesti niin. sitten. Tai, no tietysti just nyt tänään juuri keskustelin tämmöisistä hybriditilaisuuksista ja niiden fasilitoinnista tai niiden vetämisestä. Se on sitten ihan oma haasteensa sellainen, jossa osa on paikalla ja osa on virtuaalisesti. Mutta joo, toi on tosi mielenkiintoinen ajatus, ja jotenkin tuossa tuli mieleen, kun sä puhuit siitä suunnitelmallisuudesta, että juuri se avoimuus myöskin siitä omasta suunnitelmasta on varmaan tosi tärkeä asia. Että kun niitä semmoisia käytäväkeskusteluja, kahvihuonetilaisuuksia ja muita tämmöisiä tai tilanteita ei niin kuin vaan tule tälleen virtuaalisesti, ne on kaikki niin kuin järjestettyä. Kyllä. Ei ole semmoista satunnaista spontaania keskustelua, niin varmaan semmoinen niin kuin avoimuus ja semmoinen selkeys on tosi tärkeä asia. Joo, kyllä. Joo, tämä on tosi mielenkiintoinen aihe, tämä johtajan 100 päivää, ja just tommosesta näkökulmasta, mistä sä puhuit, että se voi olla hyvin monenlaisessa tilanteessa se 100 päivää tavallaan niin kuin alkaa uudelleen, että vaikkei niin kuin välttämättä mitään ihan hirveän suuriakaan muutoksia tapahtuisi, niin sitten voi kuitenkin olla se, että on jonkunlainen uusi alku. Eli tämä voi tulla kenelle tahansa vastaan, milloin tahansa tämän tyyppinen hetki. Niin kerro vielä muutama semmoinen niin kuin ydinajatus siitä, että kun esimiehenä tai johtajana päätyy siihen tilanteeseen, että huomaa, että meillä onkin uusi tiimi tai uusi johtoryhmä tai mulla on uusi tehtävä tai olen uudessa organisaatiossa, mikä se sitten onkaan se. Tai yhdistetään tosiaan yrityskaupan myötä 2 organisaatiota yhteen ja mulla onkin tässä nyt niinku ihan uudenlainen tilanne joka tapauksessa, niin mitkä on ne kaikkein tärkeimmät asiat, mitä mun olisi hyvä nyt muistaa tässä tilanteessa? No mä lähtisin ehkä itse johtajana sen kirkastamisessa vielä kerran, pysähtymisessä sen ääreen, että minkälainen johtaja mä oikeastaan olen. Mikä on mun tapa, mikä on mun luontainen tapa johtaa, minkälaista palautetta mä oon saanut tähän mennessä, mitkä on mun vahvuudet, mitä mun pitäisi ehkä kehittää. Ja nimenomaan se uusi alkuhan tarjoaa myös johtajalle mahdollisuuden halutessaan lähteä jollain tavalla muokkaamaan ja muuttamaan sitä toimintatapaansa tarkoituksenmukaisemmaksi. Eli se joka ikinen uusi alku on itselleen myös uusi mahdollisuus uusiutua johtajana. Ja nimenomaan ajatellen sitä, että mikä se sen uuden tavoite on, niin sitä ikään kuin edistäen. Ja sitten toinen asia on se, että kaikissa näissä tilanteissa se kulminoituu vuorovaikutukseen muiden ihmisten kanssa. Mikä tahansa noista muutoksista, mitä sä sanoit, niin sehän on, että se edellyttää johtajalta ja esimieheltä, että hän lähtee rakentamaan sitä luottamuksellista yhteistyösuhdetta ihmisten kanssa. Ja se ei oikeastaan synny, se ei niin kuin hokkuspokkus synny, vaan se vaatii aikaa ja se vaatii niitä yhteisiä keskusteluja ja näkemysten vaihtamista. Ja sitten myös sen, että sen yhteisen suunnan rakentamista, että jos integroituu 2 tiimiä yhteen tai organisaatioita esimerkiksi yhteen, niin mitä hyvää me tuodaan ikään kuin kummastakin, mitä vahvuuksia me tuodaan ja ennen kaikkea mikä se meidän yhteinen suunta on. Ja sitäkään kukaan, sen voi tietysti ikään kuin määritellä joku ulkopuolelta, joku johtaja ja sanoa, että tämä on se suunta, mutta tarvitaan kuitenkin keskustelua, että se ymmärretään samalla tavalla, yhteisesti ymmärretään se suunta, jotta sitten myös vaikeuksien tai uusien tilanteiden tai tällaisen virtuaalielämän keskuudessa me kuitenkin kaikki muistetaan ja ymmärretään, mihin me ollaan yhdessä menemässä ja mikä se meidän työn tarkoitus loppupeleissä onkaan. Että kyllä se itse asiassa kulminoituu tosi perusasioihin. Että jokaisen uuden alun kohdalla täytyy palata takaisin perusasioihin. Kuka minä olin, miten mä rakennan tämän vuorovaikutussuhteen ja mitkä ne meidän tavoitteet olikaan ja ihan niin kuin meidän perustehtävä, meidän rooli ja niin poispäin. Ihan tavallaan aina pitää lähteä rakentamaan se maaperä uudelleen. Joo.
Ihan mahtavaa. Hei, kiitos Maarit. Tähän kohtaan on tosi hyvä lopettaa tämä arjen johtajuudesta johtajan 100 päivää video. Minä kiitän. Toivottavasti päästään toisenkin kerran tekemään jotain tällaista yhdessä. Kiitos Arja. Nyt mut hävisi se